Mein. Ole mein! Ja mitäs vielä? Mun mielestä tässä huoneessa oli vielä jotain muutakin hölmöä nähtävää. Mun mielestä toi jantteri tuolla. Ai, ne ei ollutkaan mitkään esteet. Mä oon jotenkin tottunut niinku kaikissa vanhoissa peleissä, niin tota... Tommoset niinku noi teippinauhat, niin ne on jotenkin ihan ylitsepääsemättömän kovia se, että niitä niistä ei mene niinku autollakaan läpi, mikä on ihan älytöntä. Ja tota... tästä on perässä mulla sen verran sanottu, että mä kuulin huhua, että... tää olisi niinku ilmeisesti jonkun... joku... pelin betatestaja tai... kuka ikinä, joku tämmönen pelin fani tai joku tämmönen, mikä voitti joku kilpailun tai jotain. Siis mä en tollakaan muista, että mä en niinku puhu nyt vaan ihan ulkomuissa. En jaksa nyt lähteä tarkistamaan, mut hei, te voitte tarkistaa. Että tää on vain joku pelin fani tai joku betatestaja tai joku semmonen, että se voitti joku skaban tai jotain, niin tota, se saa naamansa tähän peliin, se laittiin tänne todella jemmaan. Onks sä kaveris kannattava? Ei. Mut hei, rikotaan tää. Ei sillä, mut tällä. Tossa oli vissiin jotain tossa sellissä, mulla on ihan sama mikä siellä on. Mä haluun tän joka tapauks rikki. Et takana aina jotain herkkua. Niinku näin. Tätä muuten kuulostaa niinku snadisti pervo tai jantteri. Kuulostaa vähän niinku meikältä Jussilla, kun uusi versio Minecraftissa julkaista. Ei, mitä? Noniin, onks täällä ketään? Ei näitä olevan. Hyvä. Aha, joku sai hullu kohtauksen. Ik! Tunti turpaan, no niin. Mulla on saanut muistikuvat. Hiljaa. Täällä piti olla joku... jotain jemmassa näissä huoneissa, niin kuin olikin. Harmeen hyvä ulkomuisti. Aina ajoittain. Valtaosin aivan jäätävän paska, mutta tota... kerrankin mä olin oikeassa. Mulla ei ollut mitään, ei tuollakaan kai, eikä tuollakaan. Olisiko näissä ollut vielä jotain ehkä kannattavaa? Ei kai sitten. Mulla ei se niin muistikuvat jossain näissä oli. Pakosti. Ja tuolla, ei tuollakaan, eikä... No hyvä on. Mennään eteenpäin. Ovi auki. Näin tonne me ei vielä päästä. Yllärtissit. You know, Bats, I always thought there was a spark between us. Kunnon Lara Croft. Well, now there is. Nilekki, minkä teet? I know now you're shocked. Come and get me, Bats. Suorastaan kivulia paskoja, tota... läppiä toi heittäjy. Yeah. Why don't you just go get a gun and shoot the stupid bat? Ei tota asetta sieltä. Etkä sinäkään. Etkä... No, ja huti meni. No niin, nyt menee taas hyvin. Ja noin vähän vaan. Ja sulla runtua, noi! That's not fair, bad brain. Ja lisää väkeä! Miksei nää niinku äsken voinut kaikki tulla? Etkä tee sitä! Hey, B-man, go easy on my boy. Eikä! Anna runtua kaikille tasapuolisesti! Etkä sinäkään tästä pyssyä sieltä! Jaa, kyllä! Mitä jokainen loppu? Höh. Meidän kuvakulmat on aika auliita aina ajoittain. No, tuhma sätä! Ja mitä mä sit haluun tehdä? Mun voi varmaan pitää ottaa... Mimmiä seuraa. Mihinkä hittoon pääsi, mutta meni? Tossa tässä on vaan lukittu ovi, eli hetken se on vasemmalle. Eli tonne. Niinkö? Mut se on kiinni! Etsivä näkymä päälle, jääks mut jotain niinku... Aha! Siellä on jotain rikottavaa. Eeppistä. Elikkä vähän vaikeampi pystyt, se on kahden pisteen estää tota rikottavaa, elikkä...
koska noin vähän ei eri suunta. Noin. Ei ollutkaan usein pari kohtaa. Patient pacification system deactivated. Mitä on muistat aina kun tuossa on niinku niitä pisteitä heiluu siinä ympärillä, niin tai tuossa kun näkyy se ikoni äsken ympärillä, että sitä voi haksaa, niin siinä on niitä pallukoita, niin jotenkin muistat, että siinä on se pallukoiden määrä kertoo, että montako kertaa se pitää pajauttaa ennen kuin tota se suostuu paskaksi. Ah, se oli asekaappi, ei siinä ole mitään syynnettävää. Ja ihan vaan sen takia vielä, että etsivä näkymä, että mun mielestäni tässä piti olla jotain. Ei sitten. No, mene pois. Hiljaa. Otan tuo viimeinen kianteri, se on tuolla. Ja vaiti. Mä en kuuntele tollasta, mutta tossa näytti olevan tommonen koppi, mikä on kovin ediskummallinen, niin skannataan tää. Jep, jep. Saanko se jonkun profiilin auki? Kyllä, kalenterimies, ottaa sekin tohon. Kalenderman. Kuulostaa tosi uhkaavalta viholliselta. Kalenterimies. Oikeesti. Mikä seuraavaksi? Sähköpostimies. Vähän hiljaiselta näyttää se. Sitten kaikki bonusmatsku täällä. Varmaan hei! Tuolla näkyy systeemi seinässä. Oisko toi mikään? Ei. Piet tunkkes. Jup, vähän poimin näitä niinku ihan oikealta ja vasemmalta niinku jatkuvalla syötöllä. Ja näissäkään mitään ei. Loistavaa, jatketaan! Onks täällä ketään? Se on se oven takana, ei jaksa tsemppaa vielä. Ei mennä sinne vielä. Katsotaan, mitäs täällä on, jotta... No käydäänpä kurkkaamassa ihan viruuttansa. Missäs tän sarikki? Jostain ihan hiton kaukaa. Elikkä tästä ei ole vielä menemistä. Elikkä meidän on pakko mennä tästä. Tonnekaan ei pääse, ei, joten tänne. Morjes! Look who's finally turned up, the Dork Knight himself. How's it hanging, Babs? Kerro parempia vitsejä. Got a little problemo for ya. See those two guards over there? I know, shocking. How you gonna save them? No fair, that's cheating, Babs. Time to turn up the pressure. 2 minutes and counting. Mitä mun piti kulkaa tällä? Tolle ei enää sähkö, joten... No tässä käy sähkö. No niin, loistavaa. Vähän jäädin äsken. Joo joo, kyllä mä kerkeen. Otetaan vielä se toinen jantterikin vielä alas sieltä. Hojoo! Tota ei saanut rikki, mut... No reilu peli. Ämmä. Joo, joo, 10-30 sekunnissa tämmösen hoidan. Täp, oli aika lähellä jo. No perhana. Käy lähellä. No perhana, yritä nyt. Box. Ja kato, hyvin jäi aikaa. Ulos. Yes. I thought we were both gonna die in there. You're safe now. You going after that crazy witch? I saw her heading out of the door as we got out of the room. She won't get away. I'll stop her and then her boyfriend. Good. Listen, I'll go try and get the ventilation system working. If you find her, don't go easy on her. For me. Joo. Pidetään mielessä. Hei, tässä oli näitä... Come on, try and catch me. Mitä tuolla rasittavaa ääni oikeesti? Näettekö mikään, mutta voi... Ja tää oli ihan väärä paikka, mihin mä yritin mennä. Mä yritin tonne. Koska mä muistan, että täällä oli jotain poimittavaa, niin... Poimitaan. Koska se on poimittavaa. Tommonen. Ja kolmas viiva Zazzille. Oliko tää muuta? No ton voi haksaa. Onks tässä mitään riemua? Guards, you can leave us. Sorry, Doctor. Warning's orders. I can't leave you alone with
I understand. Mitä tää nyt sit teki? Ei varmaan suoraan yhtään mitään, mutta tonne depressed. Oi, siinä on... Se on tuolla ulkopuolella varmaan toi. Toi. Push. I want the lock. Ja tonne ei vissi ollut mitään asiaa, koska tuo on ilmeisesti höyrys tota kaasua. Kokeillaan. Joo, ei. Pois. Joo, elikkä sinne tonne palataan myöhemmin ja toi ratkaistaan joskus toista, koska nyt ei pystytä. Meh. Onko täällä muuten mitään kivaa? Ei tässä pysty minkään tekemään. Hyvä on, mennään pois. Kun ei kerran suosilla, niin ei ollenkaan. Sitten onko sä, että mitä mä haluan tehdä? Apprehend Harley Quinn. Asi selvä, elikkä... Mä varmaan juoksen ulos. Ke? Jos on ihan väärässä, niin tää on taas lisää väkeä mulle muilutettavaksi. No voi... Perhana. Okei, noita päin ei vaan juosta, niin pitää sit niinku... hätyttää muulla tavoin ensin. Jääkö tänne ketään? Ei! Onks täällä ketään? Come on, keep up! You getting tired? Let me give you a little help. Onko se tonne? On, koska se on ainoa auki oleva ovi. Ja kaikenlaista uusi ovi. Ja missä? Ah, siellä ylhäällä, kappas. Mihin se nyt hätääntyy, että... Joo. Tässä on paljon tavaraa, eli hetkinen. Skannataan petää, koska tuossa lukee kaikkea sälää. Riddle solved. You found that one too? Preposterous. Two-Face ilmeisesti aukesi, eli laitan sekin tuohon paperille. Noin. Turha me suotta lähde katkomaan tätä videoa, että me. Mitä tää peli nyt pätkii? Jotenkin tuntuu jotain jumittavan. No ehkä se tos kohta, mutta mistä mä pääsen tonne ylös? Tosta! Joink! Paskiainen, yllätit! Nauha. Victor has been more ja lisää jazzia. Response to medication has been poor. Hello, no, tuossa on jotain häksättävää kaiken lisäksi. Victor! This is going nowhere. Dog! Get him out of here! Kappas! Right. Vähän glitchataan peliä. One unarmed. No käydäänpä hoitamassa. Ei se varmaan minun huomas. No, hei sit vaikka... Niin. Ja sitten, oliks täällä mitään? Vähän heikot näyttää. Ei oo minkään. Mut sen mä huomasin, että tuolla oli bonusmatsku ja kyllä keräilen, koska ihan piruuttani. Tuohon laitetaan. Pitäisikö nää kaikki nyt kojauttaa kerralla? Kojautetaan nyt sitten. Ja boosh! Ja jossakin näistä oli bonusmatskua alhaalla. Oliko se nyt sit vaan toi ensimmäinen? No siellähän se. Otetaan. I thought I made them easy to find. I guess not. Mikä sen ongelma? Äsken se musti kovaa ääntä, että ei etkä sen kaikkea niitä löydä. Hyhyhy. Ja sit mä haluun tonne. Roid, oh. Onks tää on vain takana? Voi
paska. Tässä muuten tulee menemään varmaan pari yhdessä. Mä muistan, että ekan kerran kun mä tätä pelasin, niin tää oli vaikea. Mä otan tässä save-piste, niin katsellaan mitä tapahtuu. Here he comes, Mr. J! Excellent! I'll leave it to you then, my dear. Get up! Niinpä niin. Ja sieltä tulee väkeä. Käydään vetämässä pataan niitä. Älkää nyt sinne menkö! Ja kombotusta kehiin ja... No, ne hoituu kivasti siinä. Vaihdetaan tonttia. Ja tässä on siis ideana se, että toi ajoittaa noi perhana. Lattiat muuttuu sähköisesti, koska siinä on snadin kiire aina pois alta. Ai hitto. Sit vähän rupee askarruttaa tossa. Nyt alta pois. Kiipeä! Kerkäsin. Elikkä tosiaan noin lattiat muuttuu aina ajoittain sähköisesti, mikä ei lupaa Batmanille ikinä hyvää. Ja tosiaan mulla on tossa vähän toinen kontrolliongelma, että... Ei!